Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Thank you.
Kahno, ehto möllykkätä sinullekin. Olisiko sulla kolikoilla maksu? Minä kun hävitin tuon markkailemaan avaimen, niin minä en päässyt tuohon rahasäilöön käsiksi. Minä kokeilin, jos minä saisin pelin kautta edes osaa ulos. Kyllä täällä maakin kohtelu on aika kaltoa tätä minun lippi-ihmistä. Ihmiset valitsevat, että kun ei ole rahaa oikein mitään. No niin, tattista tämän kertaisesta.
Thank you.